Mietin usein pilviä, sitä kuinka ne liikkuvat omissa muodostelmissaan taivaalla. Pilvien myötä on helpompaa havainnollistaa ilmaa, sen etenemistä paikasta toiseen ja kuinka kauas korkeuksiin meidän ilmakehä yltää. Mietin, että kokeekohan kalat veden samalla tavalla kuin mitä minä ajattelen ilmasta. Ja ilmaa minä ajattelen paljon. Aamulla aamuruuhkassa syvä sisäänhengitys helpottaa stressiä. Tavallaan aika ihanaa, vaikka hetki sitten pidätin henkeäni toisen bussin pysähtyessä pysäkille. Luulen vältteleväni pakokaasuja, vaikka vaikutus onkin vain omassa päässäni. Mietitkö päivisin, että missä sun on hyvä hengittää? Missä sun keholla on hyvä hengittää? Tämä sama ilma syleilee meitä kaikkia. Se kulkee meidän sisällä, matkustaa keuhkosta keuhkoon ja sitä kautta yhdistää kaikki meidät elävät olennot toisiimme. Meidän ilma on ikiaikainen ja me jaetaan tämä ilma toistemme kanssa jatkossakin. Meidän ilma on herkkä. Me tarkastellaan maailmanlaajuisesti meidän ilmaa niin pienissä pitoisuuksissa, ihan kuin seurattaisiin muutoksia globaalissa väestössä yksittäisten ihmisten tarkkuudella. Pienetkin muutokset ilmassa ovat havaittavissa ja kaikilla niillä voi olla mitä erilaisempia seurauksia. Meidän ilma on niin herkkä muutoksille ja silti me kohdellaan sitä kuin loputonta kaatopaikkaa. Puhdas ilma kutittelee keuhkojen pohjassa ja sen nautinnon tunteen voi aistia ympäri kehoa ja mieltä. Syrjäisten seutujen ilma on puhtaampaa ja on melkein kiusallisen onnekasta syntyä tänne, missä puhdas ilma on oikeasti saavutettavissa. Melkein kaikki maailman ihmiset hengittävät arkielämässään epäterveellistä ilmaa. Saastunut ilma on nimenomaan epäterveellistä. Se on yhdistetty lukuisiin sairauksiin, mielenterveysongelmiin sekä lisääntymisterveyteen. Vaikutukset meidän terveyteen ovat siis varsin moninaiset ja arviot mahdollisten kuolemien lukumäärästä ovat pysäyttäviä, jopa useita miljoonia vuosittain. Mietin pilviä. Pilvet voivat syntyä, koska meidän ilma on täynnä aerosoleja. Aerosolit ovat ilmassa leijyviä viikareita, pieniä hiukkasia, joita syntyy milloin mistäkin. Tulivuorista, metsistä, meriveden pärskeistä, fossiilisten polttoaineiden polttamisesta, katupölystä, ruoanlaitosta. Tai sitten niitä vain syntyy epäpuhtauksien muuttuessa hiukkasiksi. Pilvet taas muodostuvat, kun pienet vesipisarat pääsevät tiivistymään näiden ilmassa leijailevien hiukkasten pinnalle. Tältä maapallolta ei löydy paikkaa, minne aerosolit eivät olisi vielä kulkeutuneet, sillä ne liikkuvat nopeasti paikasta toiseen tuulten mukana. Ilman epäpuhtaudet keskittyvät yleisesti niille alueille, missä niitä syntyy ihmisten toimesta eniten, ja siksi aerosoleja löytyy yleensä arktisilta alueilta merkittävästi vähemmän kuin toisaalta. Aerosolit ovat vaikeita kavereita, sellaisia, jotka ovat sinulle niin ilkeitä, mutta kuitenkin koittavat pelastaa tätä maailmaa. Pienimmät hiukkaset pääsevät matkustamaan aina keuhkoihin asti, missä ne vaikuttavat meidän terveyteen. Samaan aikaan tietyillä aerosoleilla on viilentävä vaikutus meidän ilmakehässä, nimittäin aerosolit ja niiden avulla syntyneet pilvet vaikuttavat siihen, kuinka paljon auringon säteilyä palaa takaisin avaruuteen. Meidän ilmakehä on harvinaislaatuinen ja se on seurausta meidän kannalta onnekkaiden tapahtumien ketjusta. Ilman koostumus on muuttunut miljardien vuosien saatossa paljonkin. Ilmakehän alkuaikoina se on koostunut pääasiassa hiilidioksidista, kun nykyään se koostuu suurimmaksi osaksi typestä ja hapesta. Biosfäärillä tarkoitetaan sitä osaa maapallosta ja ilmakehästä, jossa on elämää. On tärkeää ymmärtää, että maapallon nykyinen biosfääri ylläpitää meidän tämänhetkistä ilmakehää eikä toisinpäin. Jos meidän biosfääri muuttuisi niin, ettei uutta happea enää muodostuisi, ilmakehän happipitoisuus alkaisi hiljakseen laskea, kunnes se olisi poistunut ilmakehästä kokonaan. Tämä ilmakehä, johon me olemme tottuneet, vaatii siis jatkuvasti ylläpitoa meidän biosfääriltä. Noin 2,5 miljardia vuotta sitten happea alkoi kerääntyä ilmakehään, ja se aiheutti valtavan kriisin silloiselle elämälle, joka oli tottunut hiilidioksidipohjaiseen ilmaan. Kerääntynyt happi kuitenkin mahdollisti uudenlaisen, hapen käyttöön pohjautuvan elämän syntymisen. Meidän syntymisen. Jopa meidän keuhkot ovat kehittyneet toimimaan ilmakehän aiheuttaman ilmanpaineen avulla.
Jos joillain sanoilla kuvailisin meidän ilmaa, sanoisin, että se on erittäin upea ja arvokas, mutta valitettavan aliarvostettu meidän arkipäiväisessä elämässä. Me poltetaan roskia ja metsiä ja oletetaan ilmakehän vain imevän kaiken turhan itsensä ilman seurauksia. Meidän ilmalla on oma luonteensa ja elämänsä, ja se kehittyy sen mukaan, miten meidän biosfääri kehittyy ja miten me ihmiset kehitytään. Jos nyt saisin valita vielä yhdet henkoset, valitsisin hengittäväni puhtainta ilmaa tunturin huipulla, syrjäisellä metsäpolulla, elämää kuhisevalla suolla tai jossain tuolla kaukana meriveden saartamana. Siispä tänään mietin ilmaa ja katson hiljaa taivasta, toivoen, että oispa tämä puhdas hengitysilma ainaista.